Mitä ihmettä? Tuolla on jotain, tuolla. Se on Devimon. Hei, se on Ice-Devimon. Ice-Devimon se on. No mitä helkkaria, keitä te olette? Vai niin, väärät henkilöt saapui paikalle. En minä teitä tänne kutsunut. Tämä on minun uusi Digimon-kumppanini ja minä olen hänen kumppanin Digimon. Sellaista se jännä elämä on. Minä en ole sinun kumppani!